Assalamu alaikum warahmatullah. Tässä tänään mammaporukalla ajateltiin jutella, että mitä tämmöiset islamilaiset sanonnat ja termit tarkoittaa ja miten muslimit niitä yleensä käyttää. Niin jos aloitetaan sanasta Allahu Akbar, eli Jumala on suurempi. Niin, eli no islamissa on paljon sellaisia sanontoja, että mä muistan ainakin alkuun, kun on tullut muslimiksi, niin sitä on niin kuin ihmetellyt, että miksi näitä arabilaisia sanoja pitää joka paikkaa tunkea, että mitä nämä nyt tarkoittaa. Että miksi ei nyt voi vaan sanoa suomeksi, että Allah on suurin tai niin kuin tällaisia asioita. Siitä kesti jonkun aikaa opetella ja sitten oli kiusallista, kun ei osannut ja ihmiset puhuu jotain, mitä sä et ymmärrä. Ja sitten kun sä itse yrität opetella niitä ja sitten sanoo niin kuin Allahu Akbar ja sä et tiedä, meneekö se oikein. Sitten sä jäykistelet sitä, että tuliko nyt lausuttua edes oikein tuota sanaa. Ja se monelle tulee semmoinen niin kuin vähän vieras tunne siitä. Mutta siinä on totta kai myöhemmin oppii, että siinä on paljon järkeä, että arabin kieli on hyvin tämmöinen concise, vai miten, että sillä niin kuin saa pienellä sanalla saa ilmastua paljon. Ja sitten myös se, että ne sanat on sellaisia, mitä koko muslimi-umma kaikki ymmärtää. Indonesiassa tiedetään, kun mä sanon Allahu Akbar, milloin mä sanon ja miksi mä sanon, niin sen kaikki ymmärtää siellä. Mutta niin kuin siis siinä mielessä, että se on niin kuin tärkeää sen että koska islam on uskonto koko maailmalle, niin sitten tavallaan se, että on yhtenäiset nämä sanonnat ja niin kuin rukous ja tämmöiset arabiaksi, niin siinä on se yhtenäisyyspointti. Ja Allahu Akbar on tietysti, sitä käytetään yleensä sellaisessa tilanteessa, kun tapahtuu jotain ihmeellistä tai suurta tai jotain niin kuin, että niin kuin negatiivista tai positiivista saattaa olla, niin sanotaan, että Allahu Akbar, että subhana, niin kuin, että, niin kuin, että kuinka suuri on Allah, että tällainen asia pääsi tapahtumaan, että siitä se on vähän niin kuin väärin tulkittu sitten, että se liittyy johonkin väkivaltaiseen toimintaan niin kuin sinänsä. Ei. Se on hauskaa, kun ulkona kaatuu tai jotain ja sanoo Allahu Akbar ja tulee sellaisia katseita ihmisiltä, että voi niin, se vaan ilmaiset siinä, että Jumala on suurin ja tämmöinen kohtalo mulle tapahtuu. Ja siinä sä ilmaiset, että sä alistut siihen Jumalan tahdolle siinä toteamalla ja ymmärtämällä, että Jumala on suuri. Niin, ja tavallaan kun rukouskin aloitetaan sillä Allahu Akbar, että Jumala on suurempi, että nyt sä et niinku keskityt vaan tähän rukoukseen, että vaikka ovikello soisi, niin Allahu Akbar, Jumala on suurempi, että mä en nyt voi avata, kun mä teen tätä. Mutta koska tämä on levinnyt kaikissa terroristi-iskuissa sun muissa videoissa, missä tapahtuu pahaa, niin suomalaisten käsitys on niinku semmoinen, että Allahu Akbar on joku paha tai niinku kirosana. Joo, kirosana. Joo, ei, Jumala on suurin. Sama jos mä kaadun pyörällä tai jotain tämmöistä, niin silloinkin en mä nyt usein kaadu pyörällä kai, mutta vähän kompastelen pyörällä niin sanotusti, niin sitten tulee sanottua, että niin sit se on totta, kun sä oot yleisellä paikalla. Allahu Akbar tai sä tippuu jotain tai jotain tapahtuu, niin sä sanot, niin sitten toiset käsittää, että se on jotenkin aggressiivista. Tai jos sä oot iloinen, joku tulee, sä et ole nähnyt pitkään aikaa, niin säkin voit sanoa Allahu Akbar. Hän tuli pitkästä aikaa. Mutta hauskoja tilanteita esim. Liikuntatunnilla, niin kuin ihan suomalaiset ei-muslimit sanoo Allahu Akbar, kun ne vetää kovan pallon niin kuin maaliin. Allahu Kyllähän mediassa nykyään niin näkyy just näitä, siis varmaan joltain jalkapalloilijalta tai muulta ehkä otettu tommosia juttuja, että kyllä ne näkyy niin kuin katukuvassa. Muitakin näitä varmaan tulee tässä, mitä käyttää nuoret ja että se on niin kuin, kuitenkin sitä positiivista kuvaa on pystytty myöskin niin kuin onneksi. Jalkapallosta on se kanssa myös se, että ihmiset niin kuin tekee täyskumarruksen, niin kuin rukouksen täyskumarruksen sajdan, että niin kuin se on yleistynyt. Että niin silloinkin sanotaan Allahu Akbar. No sitten toinen tämmöinen yleinen, mitä muslimit käyttää paljon, niin bismillah. Eli ottaako pikkumyy siitä?
Joo, niin kuin se tarkoittaa Allahin nimissä, että niin kuin sitä käytetään aina kun aloittaa jonkun uuden tai aloittaa ruoanlaiton tai niin kuin syömisessäkin sanotaan totta kai bismillah, että Allahin nimeen sä laitat. Niin kuin, ja monesti niin kuin mä tuun ainakin sanoa sitä, kun mä menen ratikkaan tai bussiin tai jotain, että bismillah, niin kuin mä menen tänne Allahin nimellä, että niin kuin muistaa aina sen, että on Allahin käsissä kaikki ja kaikki aloitus on niin kuin Allahin tekemää. Kaikki. Joo, se on tärkeää yrittää saada se tavallaan se, että sä teet kaikki Jumalan nimeen, koska islamissa on tärkeä se ihmisen aikomus myös, että mitä sä aiot. Niin se, jos jokainen teko, minkä sä aloitat aikomuksella Jumalan nimeen, niin se on mahdollisesti siunattu se teko. Joo, no silloin kun mä aloitin jotain 15 vuotta sitten melkein opettaa islamia, niin näillä mun oppilailla oli outo tapa, ne sanoi aina bismillah, kun joku kaatui tai tapahtui jotain outoa. Mä olin silleen, mikä tää on? Bismillah. Aina tuli. Niin, että jos kaatuu tai tippuu, jos on totta. Niin, ehkä se niin tulee lohduttamaan sitä pipiä. Ei, kun ne vaan se siitä tippumisesta Bismillah, sinne mentiin. Okei, jolla mennään. Tai vähän niin kuin taas. Mä en tiedä mihin se, mutta aasialaisissa tai noissa Etelä-Aasian, Intian ja Myanmarin maissa käytetään aika usein. Bismillah. Mä oon joskus kuullut, mihin se perustuu, mutta mä en muista. Nyt, niin, että se on tietysti haastava näissä, että uudelle muslimille, että koska jos on kulttuurivariaatioita, esimerkiksi vaikka Malesiassa Mashallah ei ole positiivinen asia. Me tullaan siihen kohta siihen sanaan, mutta niin kuin, että jotkut asiat voi olla positiivisia tai negatiivisia eri niin kuin kulttuureissa, että se on vielä sekoittavampaa. Mutta ja siinä ei tavallaan ole niin kuin väliä, mitä se sana tarkoittaa kuin niissä tilanteissa, mitä käytetään, että joskus ihan eri tilanteessa kuin mitä se sana tarkoittaa käytetään kanssa, että siitä vaan tulee sitten. Joo, niin. Tapana enemmän. On niin kuin sama inshallah, vaikka niin kuin se tarkoittaa, jos Jumala suo, niin sitä käytetään vaan, että no ei ikinä. Vähän että no joo, dream on. Se varmaan on tulossa. No niin, otetaan tämä inshallah, eli jos Jumala haluaa tai jos Jumala suo, niin munkin kokemus, että jotkut sanoo inshallah, kun ne ei halua tehdä sitä. Mutta sehän pitäisi just olla niin, että mä aion tehdä 100% sen, mutta sitten lisätään inshallah, jos niin kuin Jumala suo, niin sitten se onnistuu se teko. Koska jos Jumala ei halua, niin sitten mä sairastun tai kaadun pyörällä eikä päässytkään sinne sovittuun tapaamiseen. Niinpä, niin, mutta muuten sit, jos sä lupaat jotain, niin, mutta se on monta kertaa se on just, että niin se on vähän niin kuin pilkallinenkin. No inshallah. Ja mitä mä niin kuin Suomessa, kun sitä käytetään niin kuin toivottavasti sanaa, niin aina kun inshallah se menee hyvin, niin kuin, että toivottavasti se menee hyvin, että se on niin kuin käännös tavallaan siitä, että enemmän miettii sitä toivottavasti sanaa kuin sitä, että jos Jumala suo, se menee hyvin. Niin kuin, että tavallaan. Mutta tietysti siis kaikki on Jumalan kädessä, kaikki, niin kuin, että just tavallaan islamissa on totta kai tärkeää pitää lupauksensa ja sitten sen takia niin kuin kaikessa, mitä me tehdään. Ja myös se, että jos me sanotaan jotain, että varmasti, että minä tulen tekemään tämän ja tämän tänään tai huomenna, niin se on vähän niin kuin semmoinen jo ajatus, että me ei tarvita sitä Jumalan apua siihen, vaan me ollaan niin kuin self-sufficient tai niin kuin tämmöisiä omavoimaisia. Niin sen takia meillä niin kuin tavallaan kaikki, mitä me aiotaan, niin muslimin pitää käyttää sitä sanoa se inshallah, jos Jumala suo. Että ei niin, että minä olen se boss ja mä päätän, mitä mä teen, milloin mä haluan. No sit mama sanoi tän jo mashallah, eli mikä sitä on, miten tämä eroaa inshallasta? No mashallah tarkoittaa, että mitä Jumala on suonut. Niin kuin, että, no Koranin käytössä mashallah on niin kuin, että Allah on antanut sulle jotain hyvää, niin sä sanot siitä niin kuin mashallah la quwwata illa billah, että niin kuin vaan Allahilla on voima tavallaan, niin sitten, että yleisemmin se on niin kuin positiivisessa mielessä, että sä esimerkiksi kehut jotain ihmistä, jollekin Allah on antanut jotain kauneutta tai jotain, mashallah, sä oot kaunis, mashallah, sulla on hienot vaatteet, mashallah, sä oot taitava tässä, mashallah, näissä asioissa, mutta sitten tosiaan on sitten, että esimerkiksi niin kuin Malesiassa ja en ole varma Indonesiasta, mutta ainakin Malesiassa, että ihmiset sanoo mashallah, he sanoo, että voi että, mashallah, oho.
nyt oli pahasti tehty, että mitä Allah on sulle suonut niin kuin negatiivisessa mielessä. Joo, kans Marokossakin, millä äänensävyllä sanoo sen Mashallah, niin kuin, että se merkitsee paljon, että joskus se voi olla, että Mashallah, kato kuin sä oot noin huono jossain asiassa, niin kuin, että sekin voi olla. Sarkasmi. Niin, joo, joku jotain tekee, sitten se niin kuin sarkastisesti just sanoo, niin, Mashallah, joo, niin sä luulet. Mutta mä oon huomannut kanssa nuorten somekulttuurissa sitä käytetään aika paljon, että ihan ei-muslimitkin käyttää monesti, jos on jonkun arabin kanssa puhumasta jotain, niin kuin sanoo mashallah ja tälle. Mutta oudoin asia on se totta kai, kun joku tyttö laittaa kuvan itsestään ja siellä on joku poika heti kommentoimassa, että mashallah, oot niin kaunis. Se on vähän niin kuin tulee vähän toi Suura Yusuf mieleen, kun siinä ne naiset siinä pöydällä oli niin kuin leikkaamassa niiden käsiään, kun profeetta Yusuf Konanelle oli niin kaunis. Mashallah, siinä on oikein. No, mutta sitten mashallah on semmoinen, että jos sä tavallaan kehut jotain ja puhut jostain, niin se on niin kuin oletetaan, että sä sanot sen, että siihen ei tule niin kuin kateutta tai niin kuin sellaista. Niin sitten joskus, että jos mullakin on jotain oikein kaunista ja hyvää, niin mä jo heti sanon valmiiksi, että mä en halua, että tämä menee rikki tai tälle tapahtuu jotain. Sano mashallah! Ja sitten, että me itsellemmekin, niin kuin, että kun jotain meille annetaan, niin mashallah, mitä Allah on antanut, olen kiitollisia siitä. Niin tämä liittyy siis siihen pahaan silmään käsitykseen, että jos joku kadehtii sua, niin sitten voi tapahtua oikeasti jotain pahaa. Sen niin kuin suojaudutaan sanomalla mashallah. Joo, no, mä kerran kävin yhdellä uudella perheellä, jotka oli just tullut Suomeen. Sitten ne esitteli niiden lapsia. Tässä on Fatima, tässä on Aisha, tässä on Mohammed. Sitten tässä on Bismillah. Se oli hassutelemaan sanoa, okei, mashallah. Että niin kuin joskus muslimit käyttää niminäkin. Okei, Bisma on semmoinen nimi. Basma tai... Mutta se oli ihan Bismillah. Bismillah, joo, niin. Basima on taas sitten... Naurava. No sitten tämmöinen somessakin levennyt walla, niin kuin huomaa, että sitä käytetään paljon. Niin muslimit käyttää wallaa billah, walla. Eli vannon Jumalan nimeen. Joo, että siinä niin kuin uskonnollisessa mielessä se on ei suotava hirveästi vannoa, koska vannominen pitäisi olla ihan viimeinen asia, mitä sä teet, että jos sä oot niin kuin todella et ole tehnyt jotain väärin, ja sitten, mutta että siitä on tullut puhekielessä niin kuin, arabimaissa etenkin niin kuin aikoinaan jo kauan sitten, niin tullut semmoinen, että niin kuin, että ihan tosi, niin kuin se tarkoittaa, ihan tosi mä tein tämän. Niin, niin tai joskus se voi olla ihan vaikka niin, että uskon nyt, ettei mä valehtele, vaikka ehkä mä valehtelen. Niin, arabitkin käyttää niin kuin wallah oikeastiko, ja sitten ne sanoo wallah oikeasti. Niin, oikeasti. Että periaatteessa siis, että ei saisi vannoa Jumalan nimeä jotain asioita, mitkä on epävarmoja. Niin kuin siis sillä lailla. Mutta ja sitten turhaa. Ja samalla lailla, jos joku koko ajan valehtelee, niin kaikki luulee, että se on aina valehtelija. Ja sitten jos se joskus puhuu totta, niin se on ihme. Mutta jos sä koko ajan vannot, niin se menettää merkityksensä. Että kyllä totta kai itselläkin joskus, jos on semmoisia, joku syyttää jostain, niin sitten sä niinku oikeasti sanot, että ei, että älä nyt syytä. Sitten sanot, että en mä ole tehnyt, toinen ei meinaa uskoa, niin sitten sä sanot, että hei wallahi, en ole tehnyt, älä viitti. Mitä? Niin sitten se, jos mä joka päivä käyttäisin wallahi, niin kuka uskoisi? Mua kanssa, kun mä huomasin, että lapsilla tulee niin hirveästi sitä, mä itse oppilaille, en mä nyt tiedä, onko tämä nyt kauhean hyvä, mutta kuitenkin, että he vähän pääsevät siitä pois. Niin mä sanon, että sano mieluummin, että mä voisin sanoa wallah. Tai jotenkin, että vähän, että he niinku erottavat sen, että se... turhaan ja semmoista, että se ei ole vaan sitä puhekieltä, vaan sillä on oikeasti merkitys ja se kerrotaan, mikä se merkitys siinä on, ja sitten sanoo, että yritä vähän päästä siitä pois, mutta että mä voisin sanoa. Se on vaan niin oikeasti. Oikeasti. Kukas muistaa, mikä on se korvaus siitä, jos sanoo wallah, vannoo Jumalan nimessä ja rikkoo sen vallan? Paasta. Montako päivää? No, sanokaa. 3 päivää. 3 päivää. Mutta oliko se ensin, että pitää maksaa tai ruokkia köyhiä vai miten se meni? Niin ensin on vapauta orja, jos ei ole siihen rahaa, ruokki köyhiä, jos ei ole siihen rahaa paastoa. Onko näin? Niin. Joo. No sitten seuraavana alhamdulillah, mitä myöskin käytetään paljon.
Alhamdulillah niin kuin tarkoittaa kaikki ylistys Allahille. Eli se on niin kuin, että me ollaan kiitollisia jostain asiasta, me ollaan niin iloisia, että joku asia meni just niin kuin sen piti, tai me saatiin jotain, niin alhamdulillah, että todella ihanaa, tai jollekin toiselle tapahtui jotain, niin alhamdulillah, niin kuin hyvistä asioista. Että se on aina... Joo, ja sitten tietysti myös huonoista asioista, että alhamdulillah, muslimi on kiitollinen huonoistakin asioista, koska olisi voinut olla vielä huonompi asia, olisi voinut tapahtua enemmän jotain ongelmia, tai se huono asia olisi voinut olla mun uskonnossa tai jossain muussa asiassa, että jos se on vaan maallisessa asiassa, niin alhamdulillah, ohi menevä tämä maailma on, mitäs sitten? Kiitos Jumalalle. Että me suunnitellaan paljon ja Allah suunnittelee niin kuin meidän puolesta, että se, että alhamdulillah, jos se menee sen mukaan, mitä me ollaan suunniteltu, mutta enemmän 2 kertaa alhamdulillah, että se menee sillä mitä Jumala on suunnitellut. Että. Joo. Niin, ja se on yleistä, jos kysyt, että mitä kuuluu, niin aina vastataan alhamdulillah. Joo, niin. Hyvä joka tapauksessa, vaikka... Niin. Joo, no sitten sanonnoista vielä assalamu alaikum. Niin, tämä on tämä perustervehdys, mitä muslimit sanoo toisille. Niin, onko siitä mitään? Rauha olkoon sinulle. Se on vaan niinku, ja sitten siihen vastataan wa alaikumussalam ja sinulle myös. Joo. Ja se on kanssa niin kuin just, että kun kohtaa eri maista olevia muslimeita, niin se on aina se semmoinen yhdistävä tekijä. Se on niin kuin semmoinen ensimmäinen connection totta. niin kuin sun ihmisen kanssa, että mistä tahansa se on, kun se on muslimi, niin sä sanot salamu aleikum, niin se heti niin kuin semmoinen sisaruus niin kuin yhdistyy siihen niin kuin tervehtimiseen. Niin, ja jos sä näet jonkun huivipäisen, niin voit sanoa salamu alaikum. Sitten sä tiedät, että säkin oot muslim. Mutta sitten taas on huomannut, että sellaisissa kaupungeissa, maissa, missä on paljon muslimeita, kun muslimeitahan kannustetaan sitä tervehtiä niitä, ketä tunnet ja niitä, joita et tunne, niin sitten on joskus käynyt, kun sä sanot assalamu alaikum, sitten se pysähtyy ja sanoo, miksi sä mua tervehdit? En mä tunne sua. Ja se, että kun Suomeen, kellä meillä oli? Joku, että Suomeen oli just tullut ja sitten just, että no en mä sulle hei sanonut, tai just tämmöinen tapahtunut, että se niin kuin saattaa olla. Tai sitten netissä, että joku opiskelee arabiaa. Sitten se, että miten sä sanot moi, on niin kuin assalamu alaikum, vaikka sä et ole muslimikaan. Mutta se on erityisesti muslimilta. No sitten on sallallahu alaihi wa sallam, mitä sanotaan paljon. Niin, mitä se tarkoittaa? Eli siunaukset ja rauha profeetta Muhammedille sallallahu alaihi wa sallam, me sanotaan se aina. Että se on sellainen... Niin kuin, jos nyt ajattelisi kaikista niin kuin tärkein asia, mikä, niin kuin, että jos inshallah jälkeen, niin jos oppii, niin että muut on vähän silleen, että sä voit käyttää tai olla käyttämättä, mutta inshallah ja sallallahu alaihi wasallam on, ja tietysti salam, mutta niin kuin tervehtiminen, mutta nämä on niin kuin sellaiset tärkeimmät, jos ajattelee, että me toivotetaan rauhaa ja siunauksia profeetalle sallallahu alaihi wasallam, ja aina kun me sanotaan se, niin me saadaan niin kuin siitä Allahilta 10-kertaiset siunaukset meille itselle, koska me lähetetään rauhaa ja tervehdyksiä hänen rakkaalle profeetalle. No koulusta pienten oppilaiden kanssa, kun sanoo jotain profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sitten ne on, ai mikä salasana? Salasana. Anteeksi, sanoin liian nopeasti sallallahu alaihi wasallam, mutta joskus siitä tulee silleen, salasana. Ja voi sanoa, jos haluaa suomeksi rauhaa hänelle. Hänelle jää kaikille profeetoille, sanotaan niin kuin heidän alaihissalam. Joo. Että kaikkia kunnioitetaan. Joo, no olikohan tässä yleisimmät sanonnat, mutta mennään näihin termeihin. Eli halal ja haram varmaan ainakin on monille tuttuja, niin mitä ne tarkoittaa? No halal on mitä se on sallittu ja haram on mikä on kielletty. Yksinkertaisesti. Joo, ja sitten, että haram-sana on joskus vähän yli käytetty, että ihmiset... niin kuin, että kaikki on ihan haram, niin kuin helpommin niin päin ihmiset ajattelee, että
Niin, vähän niin kuin oma mielipiteen mukaan tehdään jostain asiasta. Ja niin haram. Niin haram. Ja sitten jotkut lapsetkin voi käyttää. Tai sitten jos joku, sä vaikka mahdollisesti ensin kohtelet jotain huonosti, joku toinen kohtelee sua huonosti, niin sitten se on haram sille toiselle, että se kohtelee sua huonosti. Hei, toi on ihan haram, mitä sä nyt mulle teet. Niin. Ja sitten, että... Mutta uudelle muslimille varmaan justi, että saattaa, että koska sä oot niin kuin uusi muslimi ja sä haluat miellyttää Allahia ja sitten sulle joku sanoo, että hei toi on ihan haram tai toi on haram tai tää on haram, niin ihminen ottaa sen tosi vakavasti, niin sitten, että se kannattaa yleensä varmistaa, että mikä nyt oikeasti on haram ja mikä ei ole. Että ja sitten oikeasti, jos ajatellaan, niin islamissa on aika vähän asioita, mitkä on haram. Että selvät haram on niin kuin, mikä alkoholi. No tietysti ensinnäkin, että sä asetat Jumalan rinnalle jotain muita kuin Jumalan ja sitten alkoholi, aviorikos, no tietysti sianliha, varastaminen ja ehkä niinku... Joo, mutta tästä ihmisillä on tosi vaikea, niinku, kaikki ymmärtää, että okei, sianliha on haram, mutta niinku se pahan puhuminen, se on haram, niinku sitä on kaikki niinku tekee sitä, puhuu selän takana, mutta se on ihan yhtä haram kuin sianliha. Joo, se on totta kai, ja sitten niin kuin, no muutenkin ehkä niin kuin ajatellaan, että pelkästään ne ulkoiset teot on merkityksellisiä, tämmöiset jotkut niin kuin konkreettiset teot, mutta sekin on konkreettinen teko, että sä vahdit sun sydämessä, että sulle ei ole pahoja ajatuksia. Ja se on meille kanssa, niin kuin, sit jos pitikö hälällä käydä ensin? Joo, kerro vaan. Joo, no hälällä on mikä on sallittua, joo. Eli kaikki muu, mikä ei ole haram, se on halal. Joo, niinpä. Ja sitten tietysti monesti ajatellaan, että halal on se just se halal ruoka pelkästään, että tavallaan, että on halal makkaraa ja halal niin siinä sitä niin kuin eniten tavallaan käytetään. Totta kai niin kuin se näkyy siinä halal-kaupoissa. Ja sitten, no ruokaa siihen just se, että se ei nyt tarvitse olla se kukkakaali, ei ole mikään halal. Nämä on nämä TikTokin, kun tuli joku ramadani, että pitää tehdä muslimille ruokaa, niin sitten mennään kauppaan ja ihmetellään, missä se halal, vaikka kukkakaali. Niin, että se pitää olla halal ruokaa. No, mutta mistä mä tiedän, mikä se on halal? Eli sillä niin kuin just tarkoitetaan siis yleensä lihoja, ehkä enemmän. Halal lihaa on, että se on teurastettu sitten niin kuin muslimien tavalla, miten islamissa se neuvotaan. Ja joo, että sen ei tarvitse muiden viiniropeleiden olla halal. Ei tarvitse. Kaikki muu on halalia tosiaan, mikä ei ole haram. No sitten tämmöinen käsite kuin sunna, joka on tosi suuri käsite. Kuka sitä haluaa avata? No sunna, sitten tietysti niinku, siis sunnan on niitä tekoja, mitkä on niinku vähän ehkä vapaaehtoisia, ei pelkästään ihan vapaaehtoisia, mutta se, että missä seurataan profeetan sallallahu sallam, rauha hänelle esimerkkiä, niin niitä tekoja, sunnatekoja, niin periaatteessa, mutta monesti sunna käsitetään vähän niin kuin, että se on vähän niin kuin puolivapaaehtoinen, mutta totta kai niin kuin sitten mitä enemmän sä Jumalan läheisyyttä haluat ja mitä enemmän sä rakastat profeettaa sallallahu alaihi wasallam, niin sä koet ne niin kuin, tietysti semmoisena hyvin tärkeinä tekoina ja vähän enemmän kuin sunna niin sanotusti, että ne on niin kuin vähän sitten mitä sä rakkaudesta teet, mutta toki joo, sunna, millä sä seuraat profeetan sallallahu alaihi wasallam esimerkkiä. Ja näistä saa palkintoja. Joo. Eli sunna on se, mitä niin kuin se tulee siitä, että mikä on profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam on tehnyt tai sanonut, tai mitä hän on nähnyt muiden tekevän ja hyväksynyt. Joo. Nämä 3 asiaa me tiedetään niin kuin perimätiedosta. Mutta siinä mielessä erotuksena sille, mikä on halal ja haram ja fard ja pakollinen, niin siinä mielessä, että se ei profeetta sallallahu alaihi wasallam tehnyt, on kannustanut, mutta ei välttämättä ole tehty niin kuin pakolliseksi meille. Joo, eli kun meillä on 2 lähdettä, eli toisena Korani ja sitten toisena on niin kuin tämä sunna, eli se hadith, perimätieto, mikä meillä on. Eli mikä se hadith sitten tarkemmin? Perimätieto. Eikö? Perimätietokirjallisuus. Miten tai se? niin kuin hadith, eikö se ole niin kuin yksi kertomus? Niin, siis joo. Niin, se tarkoittaa sanana kyllä jo hadith kyllä. Mun mielestä enemmänkin sunna tarkoittaa perimätietoa. Hadith on se yksi. Mutta sunna on niin kuin
tie, mikä on niin, näytetty. mutta hadithista, kun esimerkiksi Allahilla voi olla myöskin niin kuin hänen oma tiensä, siis miten hän on tehnyt asioita. Mä olin ymmärtänyt, että... Joo, niin hadith, niin perimätieto, että meillä on Korani kirjana, pyhänä kirjana ja sitten meillä on kirjoja, missä on kirjattu ylös profeetan sanomisia ja tekemisiä ja niin kuin profeetan aikalaisten kirjoittamia tai niin kuin myöhemmin sitten. Mutta kirjattuja asioita ylös, missä on kerrottu meille profeetan teoista ja kaikista oikeastaan. Niin ne on niitä hadith-kokoelmia. Joo. No sitten täällä on vilissy tämmöinen sana kuin takwa aika monessa jaksossa, niin mitäs se niiskoneiti tarkoittaa? Takwa. No takwa on, takwa on jumalatietoisuus. Mun mielestä se on se jumalatietoisuus. Joku kääntää se jumalapelko, mutta mun mielestä se jumalapelko ei ole niinku ihan se ei ole niinku kokonaisvaltaisesti se sana, koska se sisältää myös sen, että tietysti toki sitä Jumalan pelkoa myös, mutta siis myös se, että sä oot tietoinen Jumalasta, sä muistat Jumalaa koko ajan, sä rakastat Jumalaa. Se on niinku ehkä se jumalatietoisuus on se. Niin, ja se estää sua pahasta, se kannustaa sua hyvää. Ja niin kuin nimenomaan, että sulla on joku asia, sä haluaisit tehdä, tai joku toinen, että mashallah, silloin niin paljon takvaa, että se ei tee tätä. Vaikka, siis että takvaa, sitä Jumalan pelkoa, Jumalan rakkautta, Jumalan tietoisuutta, Jumalan mielihyvän niin kuin tavoittelua. Joo, ja me kaikki halutaan olla niin kuin sellaisessa asemassa, että kaikki meidän niin kuin asiat, mitä me tehdään elämässä, niin kuin, että me muistetaan Jumalaa siinä ja että me ollaan niin kuin, aina tietoisia siitä, että Jumala näkee ja että, niin kuin, että me yritetään kaikella käytöksellä miellyttää häntä. Niin. Ja Jumala näkee ja kuulee. Mä joskus, jossain ehkä mahdollisesti muslimimaassa nuorena oleskelleena, niin muistan sen, että monet mietti sitä, että kun paastotaan, että mä voin suihkussa juoda vähän, kun Jumala ei näe vessaa. Jotkut sanoo, että jos laittaa verhot kiinni, niin saa Ramadaninakin syödä. Aha, joo, niin, että tämmöisiä legendoja on. Sitten illalla, kun aurinko laskee ja Jumala ei näe, niin sitten syödä. Joo, niin sen takia saa syödä sitten. Wow. Tälleen nämä ei-muslimit ajattele. Kaikennäköisiä uskomuksia, mutta toki kaikki tietävä Jumala näkee sinne suihkuukin. No sitten hijab, eli mitäs voisi määritellä hijab? Tämä huntusanana Suomessa ehkä tämmöisenä, kun puhutaan vaatekappaleista, mitä musliminaiset pitävät, mutta se on paljon muutakin. Niin, on se paljon muutakin, mutta monesti siis, mullakin kun sanoo hijab, niin sitten tulee vähän mieleen vaan niin kuin huivi. Tavallaan, mutta vaikka sehän paljon muuta. Joo, se on enemmän kuin vaatetusta myös niin kuin ehkä se, miten, että niin kuin häveliäisyyttä tai niin kuin tälleen, että sä oot niin kuin häveliäs ja käyttäytymisellä myös, että ei vaan se ulkoinen, niin kuin, että voisihan niin kuin peittää kaiken ja sitten olla niin kuin tosi aukinainen niin kuin muuten, en mä. Niin sulla on niinku verho, että sä niinku verhoat sen, niinku, että sun ei tarvitse niinku, kaikkea koristelua ja muuta niinku sitten tavallaan joka paikassa tuoda esille. Niin siis hijab käytetään yleensä naisten huivina, mutta onhan miehilläkin hijab. Niin mitäs miesten pitää sitten peittää? No miesten periaatteessa kanssa pitäisi peittää siis niinku polven alapuolelle ei miehilläkään saisi olla niinku kireitä vaatteita ja että pitäisi niinku kuitenkin miehenkin peittää navasta polveen. Ja totta kai miehen käytöksessä kanssa pitää ja meillä on tärkeää tietysti se niinku molemmille miehille ja naisille katseen laskeminen kanssa, että sekin on niinku osa tavallaan sitä, mutta
Mutta siis se on totta, ja miehellä on parta on kanssa yksi niin kuin tavallaan miehen ehkä se Se niin kuin sunna sitten. Se on sunna, mutta se on osittain sitäkin kanssa monet pitää niin kuin vähän niin kuin huivina. Että, koska huivilla, no tänä päivänä totta kai monet käyttää partaa, mutta parralla sä myös ilmaiset, että sä oot muslimi. Huivi on myös muslimille siis se, että se on se merkki, että sä oot Jumalalle alistunut ja sä seuraat islamin sääntöjä. Että se on osittain myös niinku semmoinen merkki muille ja vähän semmoinen niinku verho, että joo, mä oon muslimi, että mulle ei voi tulla ehdottelemaan kaiken näköisiä asioita. Vaikka se nyt ei aina estä, mutta valitettavasti. No sitten on muitakin huivityylejä, niin kuin niqab. Niin miten niqab eroaa tästä? Eli kasvojen peittäminen. Joo. Siitä tarvitaan. Eli niqabissa näkyy silmät. Joo, niqabissa näkyy. Entäs burka? No se on ehkä vähän se kulttuurisesti niin kuin vähän erilaiselta alueelta, mutta siinä tavallaan sulla on se verkko siinä silmillä ja semmoinen kaapu, mikä peittää koko pään ja koko niin kuin naaman sitten jonkunnäköisen verkon kanssa vaan, mutta siis periaatteessa samana ajatuksena, että toiset uskoo, että islamissa on pakko naisen peittää kaikki paitsi, tai siis oikeastaan kaikki, mutta niin kuin suurin osa uskoo siihen, että kädet ja naama, niin, niin kuin rukoillessakin ne voi olla aukinaisena, niin ne on meille mahdollista niin kuin olla sitten auki. Mutta on osa muslimeista, jotka uskoo siihen, että naisen on pakko niin kuin, peittää kaikki, kädet ja naama, eikä niin kuin, ei mahram, eli mahram on niin kuin tämmöinen henkilö, joka on sulle, jonka kanssa sä et voi mennä naimisiin, semmoisen ihmisen edessä. Ei ole sukulainen, ei ole aviomies ja niin poispäin. No pidetään huivikeskustelusta ihan oma jakso, mutta Joo, kiitoksia totta. tästä. Käytiin tiiviisti islamilaiset sanonnat ja termejä. Ei, vielä yksi tuli mieleen. Kun arabialaisista sanoista on hassusti tehty näitä suomalaisia versioita, niin esimerkiksi mennään sallimaan. Joo, se on, mitä usein käytetään. Joo, mennään rukoilemaan. Joo. Eli salat on rukous. Niin Joo. Niin se on tullut oikeastaan jo vähän niin kuin suomalaiseksi sanaksi, sallimaan. Että, oletko sinä sallinut jo? Onko se jo sallinut? Tai sitten voi sanoa, missä mun salleja. Tai rukousmatto. Joo. On. Että monet niin kuin sitten niissä tulee sellaisia lainasanoja, missä niin kuin tavallaan sitten, vaikka sen voisi sanoa vaan, että meitkö rukoilemaan, mutta se sallimaan. En tiedä, miksi se tuntuu helpommalta. Mutta se rukous voi tarkoittaa myös dua-rukousta tavallaan, niin, että sitten ihminen erottelee sen, että se on niin kuin salarukous. Dua eli pyyntörukous. Niin, totta. Minkä voi tehdä. Jep, kiitoksia tästä. Assalamu alaikum warahmatullah.